Auttiin, Santeri Lindfors päätyy, Oilers vaihtaa samalla. Jokela keskialueelta poikittain Eetu Nykäselle. Nykänen kiskaisee 1-0! Eetu Nykänen puolesta kentästä lähtee laukaus. Ja Oilers siirtyy 1-0 johto. Sieltä lähtee kutia. Onko niin, että vähän on maskia myös Jokisalolla? Kaukaa se menee sisään ja Eetu Nykäseltä isot tuuletukset. Rautakoura nähdäkseni vähän siinä Jokisalon edessä on. Pelaa pystyyn Justus Kainulaiselle ja Kainulainen vetää rystyllä pallon kulmaan. Rauhala lähtee Sorvalin kanssa vääntämään. Rasmus Kainulainen tarjoilee seuraavan! Ja Eetu Sorvali on maalintekijä! Nyt tulee sitten kaksi pikamaalia. Rasmus Kainulainen. 32 sekuntia näiden maalien välillä. Kainulainen saa todella rauhassa katsella, minne syöttää. Ja Sorvali saa odottaa rauhassa, mistä syöttö tulee. Ja sinne painaa Sorvali tämän kevään neljännen osumansa. Ja Rasmus Kainulainen, joka on kenttään siitä pallon syvään Junnila. Eli Infors seuraa. Junnila pelaa nopeasti alaspäin Harjulalle. Harjula, Junnila. Junnila poikittaa Nauviselle ja lukemat 1-2! Jasper Rauinen tällä kevään 13. Pallo liikutetaan syvään ja sen jälkeen takaisin puoleen kenttään ja siitä Junnilalle ja näin puhkaisee Junnilan poikittais syöttö Oilers puolustuksen ja Jasper Rauinen ei mieti vaan tällä suoraan syötöstä ja 1-2 kavennus syntyy ajassa 13.56. Kutipallo jää pyörimään maalin kulmalle ja Pekari yrittää sitä haltuunsa saada. Rautakoura perässään, sitten Lindfors. Lindfors alaspäin Jokelalle, Jokela Nykänen! Eetu Nykänen tällä toisen tähän otteluun! 3-1 kanssa, ketkä eteen vai sattuvat. Santeri Lindfors Jokelan kautta Nykäselle ja etukulma on auki. Sinne menee pallo ja Eetu Nykänen 3-1 maalin tekijä. Ensimmäinen maali saadaan tähän. Tuleeko sitten ne pian sillä? Kohta on sitten Jesperi Lindforskin askissa. Auvinen kokeilee, Laakso torjuu. Pallo Junnilalle. Junnila poikittain Huppuselle. Huppunen laukoo! 2 sekuntia jää rangaistusta jäljelle. Samuli Huppunen laittaa tarkan kudin. Samuli Huppuselle ja näin se rakentuu. Junnila poikittain. Huppunen katsoo ja sitten lähtee. Tarkka kuti takakulmaan. Tyhjät pois. Veikkola reagoi ja samalla hetkellä lähtee myös Huppusen laukaus ja näin on Indians tullut maalin päähän, joten tilanne sen kuin tiivistyy ja se Jarmo Justus Kainulainen, hei Iiskola, Justus Kainulainen. Justus Kainulainen, Tuomas Iiskola Suomelalle, Suomela kääntää! Ja Heikki Iiskola räjäyttää Tapiolan urheiluhallin huutoon! Näyttää vielä kädellä, että tehnyt pisteitä tänä keväänä ja tässä nähdään. Suomela löytää väylän ja Iiskola suoraan syötöstä. Pallo etukulmasta sisään ja sen jälkeen yleisö haltuun. ...43.05 on maali ja sitten laitetaan vielä pallo peliin viimeisen kerran, että saadaan ne sekunnit pois ja nyt se on sitten aivan täysin virallista. Oilers voittaa 4-2 ja se voittaa.